tardes, Minttu. Buenas tardes. Buenas tardes. Mä kuulin, sä oot ollut Espanjassa aloittanut sun työura. Olet no tavallaan. Niin joo. Sä olit flamenco-koulun niin kuin vastaanottajana. Millaista hommaa? Kuulostaa ihan Pedro Almodovarin leffan settaukselta, että hän oli töissä flamenco-koulussa receptionissa. No kyllä se vähän oli. Se oli niin kuin elokuvasta. Pärisit sä hyvin siellä? No, kun mä menin sinne, niin mä en osannut yhtään espanjaa. Mutta tarkoitus olikin, että mä oppisin, että mä halusin oppia. Mutta mä jouduin sitten niin kuin heti sinne vaan siihen resepsuuniin ja sitten oli vaan, että vastaat puhelimeen ja sitten mä olin, että okei. Ja sitten ne lähti pois ne omistajat ja sitten mä istuin siellä ja pelkäsin, että jos se puhelin soi ja sehän soi sitten ja sitten mä vaan ola. Ja sitten mä yritin jotenkin, mä sitten aloin niitä yhdistellä niitä niin kuin sanoja espanjasta suomeksi ja sitten se niin kuin siitä sitten. Pala palalta sä. Mutta hirveetähän se oli, ihan hirveetä. Älkää kukaan lähtekö. Lähtekää, ulkomaille. Lähtekää. Hyvä siellä kotona. Klikkaa, mua lähtee pyörimään nyt torstaina. Joo. Toinen kausi. Ja siinähän on tämmönen deittailu teema, että aina joka jaksossa treffeillä käydään. Niin mites tää sun oma treffihistoria? Sä olit ilmeisesti teiniässä aika kova pommittaan poikia. No olin mä joo. Antakaa anteeksi. Kaikki siellä muista. Minuakin pommitit. Niin, kyllä mä olin joo. Mä oon varmaan ollut aina aika, siis jo musiikkileikkikoulussa. Hanakkaan. Mä muistan, että mä niin kuin jahtasin niitä poikia ja ne meni tuolien alle piiloon ja mä olin vaan, miksi? Traumoja. Et mä en tiedä, miksi mä oon ollut niin innokas. Minkä sitä luonnolle mahtaa? Mä kuulin, että sä soittelit myös puhelimella näille poikarukille, että sä et jättänyt niitä rauhaan öisinkään. No, en mä varmaan öisin soitellut, mutta kyllä mä soittelin. Mä jotenkin aina, no silloinhan oli puhelinluettelo, siis silloin kun mä olin aika pieni, niin puhelinluetteloista katsottiin, siis me mun kavereiden kanssa katsottiin niitä numeroita ja nyt me soitetaan, me rakastetaan tota, nyt me soitetaan sille. Ja sitten me soiteltiin. Yläasteellakin mä soittelin, voi kauheeta, ja sitten ne äidit aina vastasivat puhelimeen, no täällä on taas tää Minttu, tuukse ja se ei ole kotona. No ikinä ja kotona. Sitten mä aina ajattelin, että miten ne ei ole kotona. Niillä oli harrastuksia varmaan. Sitten mä oikeasti myöhemmin mä sitten tajusin, että ne on ollut kotona, ne ei ole vaan halunnut tulla puhelimeen. Sä tajusit, että kaikki miehet valehtelee, niin ne sanoo vaan, että ne ei ole kotona. Sä oot myös niin kun klikkaamassa deittailla, niin myös siihen vaiheeseen pääsit sitten, että deiteillä oot käynyt. Niin mikä on sun semmoinen niin karmasevin deittikokemus? Mitä varmasti on monia, deittailuhan on aika karmasevaa, niin. Mutta niin. No kaikilla on varmaan jotain pikku traumoja jäänyt. Ehkä mun on no yksi oli semmoinen, että mä olin tosi kiva se tyyppi ja oli oikein mukavaa, mutta sitten mä pyysin sen niin kun syömään. Ja sitten mä ajattelin, että mä teen jotain nyt jotain tosi hyvää ruokaa ja mä laitoin sieniä. Teinkö mä ehkä risottoa tai jotain sienimössö, että mä ajattelin, että se olisi vähän semmoista spessupaa. Ja sitten sit me syötiin ja sitten se oli ostit sit sieniä. Ja sitten mä ajattelin, voi ei, onko se allerginen? Joo, tosi paljon. Sieniä se vaan niinku alkoi muuttua punaiseksi, sehän meni ihan. Pääsit tekemään Heimlichia ja suusta suuhun. No ei, sitten mä olin jotenkin vaan, no voi ei, no pitäisikö sun lähteä? Että se oli tämmönen koetikin, mutta tuliko hänestä sitten myöhemmin, teille tuli parisuhde ja ei, meille ei tullut sitten parisuhdetta, meille tuli ihan semmoinen kiva ystävyys, mutta sekin on nyt niinku. Hän halusi pysyä etäällä. Niin ehkä, että ei syödä ainakaan yhdessä koskaan. Tässä Klikkaa mua -sarjassa, sen lisäksi, että tämä on menestynyt sarjana, niin tässä on myös tunnusbiisi, tämmöinen teemabiisi. En tiedä, onko se nyt lopputeksteissä vai siellä ohjelma alkutunnarista ei pyöri, mutta tämä Tahdon-niminen biisi. Mitä joo. Ihmiset on ottanut omaksi ja monet haluaa tämän häävalssiksikin. Mutta mä oon vähän huolissaan, kun nämä sanat menee tällä suomalaisen romantiikan puolesta, että sä pyysit multa mun kättä, saat myös mun heikon selkäni ja jyrkät mielipiteeni, niin et pääse kyllästymään. Miten on käynyt romantiikka, kun jos häävalssissakin pitää laulaa, että saat minun aknen ja huonon selän ja nalkutankin vielä päälle? No mä luulen, että se on tosi suomalaista, että suomalainen on rehellinen ja se niinku ei halua mitään semmoista espanjalaista semmoista rasvasta, joka ei ole totta.
kautta. Vaan se, että mulla on huono selkä ja että ollaanko silti, mennäänkö silti yhteen. Musta se on niinku rehellistä enemmän. Avoimuus. Eihän se tarkoita, että romantiikka on kuollut, mutta että se on vaan niinku semmoisessa suomalaisessa muodossa. Ja mun mielestä tässä vaan rehellisesti lyödään se geeniperimä pöytään, että suvussani on vähän perinnöllisiä sairauksia, selkävikoja ja näin, mutta otatko paketin? Niin, eikö se ole rehellistä? Eikö tämä Johanna Vuoksenmaan nämä sanat, joo, niin sehän kyllä on sen geeniperimä, kertoo Johanna. Okei, ohjaaja. Mä kuulin, että sullekin ihmiset tulee kertomaan omia tämmöisiä deittailutarinoita, kun sä oot nyt leimallisesti tämmönen deittailun lähettiä. Voi ei, oonko mä. Ilmeisesti. Joo. Miten ihmiset sua tulee lähestyä? No hirveästi palautetta on tullut klikkaamasta hirveästi, mutta tietenkin se menee aina meillä näyttelijöillä niin, että se vähän sillä lailla aaltoilee, että jos on paljon just ollut telsussa, niin sitten enemmän ihmiset tulee ja sitten taas tulee semmoisia rauhallisia aikoja. Mutta silloin kun klikkaamua pyöri, niin kyllä se oli niin kuin päivittäistä se, että mullakin on. Mullakin on siellä profiili. Se yhteinen salaisuus. Että, niin. Mutta sä saat yleensä olla rauhassa, että... No, aika. Ruokakaupassa ilmeisesti jengi tulee sielläkin, helpommin. Kyllä. Se on ehkä semmoinen, että ollaan kassajonossa, niin sit siinä on helppo. Säkin oot ostanut maitoa ja mullakin on profiili siellä. No, sua on ehkä helppo niin kuin lähestyä, mutta nämä sun roolihahmot ja muut sekoitetaan. Teet sä itse sitä samaa? Sä näet paljon kaikenlaisia tyyppejä. Niin... No kyllä mä oon tehnyt, joo. Siis, yleensä mä pystyn, kyllähän mäkin innostun, jos mä näen vaikka Mike Monroe, niin mä näen vaan, että Mike Monroe ja tekisi mieli mennä jutteleen. Mutta sitten mä yritän, että ei, että kyllä ihmisten pitää saada olla rauhassa. Mutta esimerkiksi täällä Yleisradiolla, siitä on nyt aikaa jo jonkun muutama vuosi, mutta mä olin tuolla kahvilassa, niin sitten mä katsoin vaan, moi. Ja sitten mä olin näin, voi ei, siis enää mä oon tavannut Jari Tervoa. Mä näin, kun se seisoi siinä ja sitten tällainen tervehti vähän surullisesti, että taas kerran. Näin tota koko ajan. Niin. Ei me sitten mä sanoin moi ja sitten mä vielä sillä lailla ja käännyin pois. Ja sitten vaan, että toivottavasti se ei niinku nyt yhtään tajua. Että... Se on parempi yhdistelmä, siis sillä hei, niin. Vielä päällä sellainen häpeä ja syyllisyys. Mitä tuli tehtyä on toinen sarja, missä sua voi nähdä. Se on tää hypnoosiohjelma, joka Nelosella rullaa. Niin sä oot tässä nyt näyttelijänä mukana. Joo. Se on siellä on aika traagisiakin. No on siellä, joo. Ennen oli varmaan niin, että siinä ei ollut niin kuin näyttelijöitä, mutta nyt meitä on minä ja Kari Hietalahti siinä. Esiinnymme sitten näiden hypnotisoitavien kanssa. Ja se oli aika kuumaa touhua. Siellä sä olit saanut jonkun miehen itkemäänkin sun no voi kauheeta, joo. Mä en ole nyt nähnyt näitä matskuja itse, mutta se oli kyllä aika kiinnostavaa siellä kuvauksessa, koska nämä osallistujat itse on toivonut siis pääsevänsä. Tällaiset ovat suostuneet, että he tulevat hypnotisoitaviksi. Ja sitten me Hissun kanssa tehtiin niitä hahmoja. Ja Hissu oli esimerkiksi aivan siis uskomattoman hyvä Juha Mieto. Okay. Mutta se partakki, se nyt oli vähän niin ja näin, mutta tämä ihminen uskoi sen, että se on Juha Mieto. Ja sitten mä esitin tämän ihmisen tytärtä ja sitten me kerrottiin, että me ollaan menossa naimisiin. Ja tytär oli aika paljon nuorempi kuin Juha Mieto ja se isä rupesi itkemään ja... Ei. Kyllä siellä tapahtui kaikenlaista, että se on aika kiinnostavaa nähdä nyt sit, millaisia ne jaksot on. Et paljon pahaa mieltä sielläkin on. 22. päivä lähtee tämä kyseinen sarja rullaamaan ja Klikkaa mua alkaa torstaina Maikkarilla 9:00.